suosittelisinkin, että tämmöisiä videoita ei enää tehtäisi. Tämä huhtikuussa vuonna 1973 valmistunut taksimallin 115-korinen Mercedes saapui Suomeen yhden kuukauden ikäisenä toukokuussa 1973, eli tasaan 50 vuotta sitten. Tätä kyseistä automallia on valmistettu noin 1,5 miljoonaa kappaletta. Kyseinen pirssi on rekisteröity 6 hengelle, kuten kunnon taksimallin kuuluukin. Ja pakoputkesta syytää mentholin tuoksusta vuoristoilmaa vihreiden hengitettäväksi. Sisusta on erittäin siisti. Se on sinistä MBTX keinonahkaa. Mittaristossa on kaikki tarvittava. Lämpö, polttoaine, öljynpaine ja nopeusmittari. Alkuperäinen Blaupunktin radio. Ja turhat turvallisuushömpötykset, kuten niskatuet, loistavat poissaolollaan. Moottori on 220 diesel, joka tuottaa 60 hevosvoiman tehon ja 120 Nm väännön. Tämä on niitä moottoreita, jotka raksuttaa vielä silloinkin, kun siitä patteriauton laturista on virta loppu. Tästä on ehkä, paljonkohan olisi aikaa, kun olisin ajanut tällä 115. Varmaan, on siitä varmaan sivu 20 vuotta. Onhan siitä nyt sivu 20, 25 vuotta varmaan. Sitten siinä on mittaritaulussa ne viivat. Joo. Alle 40 on se, että ykkösellä 60, kakkosella ja kolmosella sinne satassa. Okei, eli minä vaihdon niin kakkosen liian aikaisin. Vien tässä, mutta kyllähän siinä on se sama fiilis. Tuo keula ja tuo keulatähti. Silloin se vaan tuntui niin kuin paljon massiivisemmalta, kun ei ollut näin isolla autolla ajanut. Että se joku Lada oli niin kuin verrokki. Niin. Onko se muuten valot missä? Vielä. No niin sitten. Huomiovalot on vielä. Perkele, sehän vettä. Sitähän minulle sanoa, että mä jää sinne viivoille asti. Se minusta jotenkin tuntui, että se ei kyllä, mikä oli mulla, niin ei noin terhakkaan kyllä vetänyt. Eihän nyt mennyt pakkille. Ei. Pakkille varovasti tätä. Ei se niin laiska ole, kun minä osin kuvit. Antaa hienon kyyvittämään. Se on just 50 vuotta vanha auto. Kun ajatellaan 73, kun tää on. Ajatellaan, minkälaisia on ollut muut vuonna 73.
tarvii juuri ohjastoa, että kyllä se hienosti kuuluu. Mä lähten loko mittariin miten paljon. Aja yli tuota, sanoinkin 7 km yli. Joo, eli tuota, hetkinen, onko toi? Nyt on 85, nyt on 90. Niin siihen joo. Joo. Kun on parahuutta eniten, niin sillä se on niinku 7-8. Ihan pieni kuuluu tommonen. Ei, mitta kuuluu. Ei paha. En ois edes huomannut, jos et ois maininnut. Siinä on tuota aikakauden radio ja taksamittarin kopio. Ai niin, tuossa joo. Mitkäs nämä? Nämä on nämä pikkuikkuna-aukosia. Ei, siinä se on pyörätettynä niin ympäri jopa. Joo. Paljon tää viepi tuota satasella? Se on kotimaista 9. Joo. Tässä on tankin koko 60. Joo. Paljonhan sen ajan muut tuota dieselit on kuluttanut? Samoissa ne on suunnitelman. Joo. Eipä tää paljon taksissa muuta kuin näitä jakoisuja. Niin. Tässä on niinku tuota ei oo miljoona mitään. Ei. Joo. Monesko kierros tiedätkö? 500 000. Aika lailla. Eikä tunnu missään. Ei tunnu missään. Ei sitä kyllä, vaikka tää on niinku vanha, mutta ei tästä niinku ajolle äkkiä, että 50 vuotta vanha. Siksi mä halusin kysyä tätä koen ajolta. Joo. Mietin kaksi kertaa lähteä tällä Helsinkiin tai Polomalla. No siis onhan tällä mukavempi ajo, siis sillä tavalla. Ja ei tää niinku semmonen oo, etteikö tällä niinku vois ajo. Kyllä siellä työhönpäätellä ajan on. Niin ja vaikka tuota niinku jos ajatellaan. Niin jos ajatellaan että tosiaan että Helsinkiin lähtis, niin ei tällä niinku jos verto vaikka sitten huono auto ehkä millä on Helsingissä käynyt, niin on samaan joku 70-luvun korolla. Oh. Se oli niinku ihan hirveä. Ja tämähän on hiljainen siihen näin. Miks onpa satasen vauhti, niin ei oo hiljainen. Se aika nopeasti se satasen vauhti. 110 aika. Kuuluu on siinä tuo moottoriääni, mutta perääni ei muuten kuulu. Ei kuulu. Ja nätisti se kulukko. Kohta on varmaan tuossa tuo pysä. Ja tuo on niinku hieno tuo keula, kun se näkyy kunnolla tuosta ja tuo tähti. Nää nykymääräiset on vähän paskuja, kun niissä ei ole tuota keulatähtiä. Jarru pelloi. Tuo vilikku ei tajan mennä tuota. Se osa kun osa nätisti laittona se pyssy, mutta joo. Osassa ei pysy siellä. Vaattii vähän harjoitusta. Onko sinne jotain lasiin siinä puussa? Vaattii harjoitusta. No nyt se jäisi. No alas jää. Sitten vasemmat. Ottele. Joo. Oikeesti niin laiska kuin mitä, minkälainen mielikuva mullakin oli. Tai jos on miljoona ajettu ollut, niin voihan se olla laiska. Niin ja sehän ei ollut edes missään rekisterissä. Joo. Eikä katsastettu eikä mitään, mutta tuota
vaikuttaa venttiilipäätys paljon. Joo. Se on kaikki tekissä. Kyllä, ja sitten se, että kun ne aina puhkuu sitä, että miten hirveen laiskoja, niin sitten jääpi niinku itsellekin semmoinen mielikuva, kun ei ole pitkä aika ajanut. Ja tosiaan mulla oli ne lattiavaihe siinä. Se oli 7.2. Se on ollut ihan vaihtokunnostuksen kentun aamu. Joo. Niin sanottu matkamalli. Joo. Mikäs Wimstarkki tuo? Se kuuluu sen taksamittarin periaatteessa. Joo. Entäs nämä? Taksijuttu, taksimerkkivaloja, mikä se tuonne on. Niin. Kaikki oli taksiin liittyy. Joo. Tämmönen oli myös tätin perheellä silloin, kun olin pikkupentu. Tämmönen 115, mutta sitä en tiedä. Varmaan se oli, oliko tää 220? On. Varmaan se oli 220 se. Ne vaunuu vielä vetivät sille. Ja hienosti niin kuin keinahtellaan tuo jousitus on semmonen pehmeä mukavuus. Painotteinen. Se pitää olla tämmöisessä alussa. Renkkaten parhaat mahdolliset kuppeet on kiinalaiset korkeat kuuteet, että tulisi välitystorjelma. Joo, tässä on 14 vai? 14. Joo. Onko tää ratti alkuperäinen? On varmaan. Tää on se 8-7-3. Osassa on semmoisen pakellit ja tässä on tää piirakka. Niin kun mulla on semmonen muistikuva, että siinä... 7.2. oli pakelittelä. Joo, joo. Ja minusta tää ei oo aivan yhtä massiivinen, vaikka onhan tää nyt tietysti sille, mutta... Niin ja nuo pyykiät on niinku ne mennyt noin niin ikkästi. Sieltä kun polokasit sieltä kytkin polokimen yläpuolelta kerran, niin roikkaapa vettä ja pyykiät lähtee vielä. Tuosta kun ei. Rattivaihteet olisi vaikea, mutta me en ole ikinä ajanut rattivaihteessa. Mutta tämähän on ihan niin kuin selkeä kaava, niin kuin on tuossakin.